Moi! Mä teen nyt tälleen videon muodossa noi vastaukset noihin kysymyksiin. Aloitetaan. Miten haluaisit kehittyä ratsastuksen suhteen? No, aina mä haluaisin tulla paremmaksi ja silleen, mutta ehkä silleen niinku omaa istuntaa kaikkea ainakin. Oliko suunnitellut tulevaisuutta kilparadoilla? Vähän joo, silleen olisi kiva kisata joskus. Tulevaisuuden suunnitelmia ratsastuksessa. No ei mulla ole oikein mitään silleen erityisempää. Ehkä hevosalalle tulevaisuudessa. En usko. Onko jokin erityinen hevonen tai poni, joka on lähellä sydäntäsi? Oli Ponke. Se lopetettiin. Jotain pahimpia ja parhaimpia kokemuksia hevosten tai ponien kanssa. No pahimpia on ainakin toi Ponken menetys ja sitten se, että kun mun päälle juosi hevonen, mulla meni eturisti sille poikki. Ja parhaimpia on niin paljon, että mä en luettele niitä kaikki. Kauan olet hoitanut ja ratsastanut roksia? No, 4 kuukautta vissiin. Joo. Miten päädyit ottamaan juuri roksin vuokralle? No, mä menin Jonnan kanssa tonne Miiantallille, missä mä oon käynyt ennenkin, kun sinne oli tullut 2 ponia, Roksi ja Ponny. Mun piti eka kokeilla Ponnyä, mut sit mä meninkin Roksilla ja sit mä tykkäsin Roksista ja sit mä aloin vuokraa sitä. Millainen on unelmahevosesi? Semmonen joku 140-30 senttinen poni, joka osaa esteitä ja koulua ja on semmonen niinku varma maastossa ja sitten, et kuitenkin, että jotain haastetta on kentälläkin sitten, että ei ole semmonen tylsä. Top 5 lempiblogit. Mulla ei ole oikein lempiblogeja, kun mä tykkään kaikista mitä mä seuraan. Tuutko joskus taas Pyhtäälle? Kyllä mä Iida tuun joskus Pyhtäälle taas. Top 5 hevoset ja ponit. No, Taalia. Sitten Evi ja Haitula, Roksi ja Ponke. Sun elämän tärkein poni? No Ponke, mutta se lopetettiin, eli ei mulla ole enää semmoista oikein. Kauanko oot ratsastanut? Vuodesta 2002. Kuinka pitkä sä oot? 153,5. Oletko omasta mielestäsi positiivinen? Jos toi tarkoittaa, että olis mä iloinen ja silleen, niin yleensä et niin on. Ootko rikas? En. Onko Roksi sun lempihevonen? Ei. Isoin ja pienin hevonen ja poni, millä oot ratsastanut? Pienin on 85 senttiä ja isoin on joku 170 tai 175. Kumpi on kivempi, Keravaa vai Vantaa? No Vantaa. Lempiblogisi? Ei oo. Missä muualla käyt ratsastamassa kuin Roksylla? En missään. Mikä on kivoin talli, missä olet käynyt? Leppämäki Farm ja no nyt toi Miian talli. Onks maalaaminen kiva? Joo. Pisin maasto, missä olet ollut? 3 tai 2 tuntia. Jos sun pitäisi valita joku hevonen, joka myytäisi Miialta, niin kuka se olisi? Varmaan Ponny tai sit Dulle tai Visita tai Nostalgia. Mitä ajattelit lauantaina tehdä Roksinkaan? No ensi lauantaista en tiedä. Onks Nostalgia kiva? Ihan. Onks mun kysymyksestä best? Joo, Nekku on sun kysymykset best. Ei täällä ollutkaan sit muita kysymyksiä. Niitä voi laittaa sit myöhemmin, jos tulee jotain kysymyksiä. Moikka!